karhujen videojoulukalenteriluukun kolmannen päivän takaa löytyy sotamies Salo. Joonas Salo, miten ja missä vietät joulun? Varmaan armeijassa. Mikä on sotamies Salon mielestä parasta joulussa? Mä en tiedä. Entä pahinta? Se, että joutuu armeijaan. Mitäs sotamies Salo haluaa lahjaksi? Voidaan vaikka voittaa viime. No näköjäs. Mitäs joulupöydässä tarttuu eniten? Mikä on parasta? Riisipuhu. Mitä ei, mikä ei missään nimessä sun lautasella? Manttulaatikko. Tekeekö sotamies Salo uuden vuoden lupauksen? Ei varmaan. Sitten olisi tämmönen henkilökohtainen kysymys. Teillä siikaisten suunnistajissa ei ilmeisesti ole kovinkaan paljon kiinnitetty huomiota kaupunkisuunnistukseen, ottaen huomioon jatkuvan myöhästelysi. Mitä mieltä itse olet? Koska yks vaan myöhästynyt? Koska sä oot viimeksi myöhästynyt vai? Sä myöhästyt aina bussista. Pussista? Mä en nähnyt pussia. Niin juu, noin peli. Kiitos. Jingle.